nyt Päijänteen kansallispuiston opastuspiste ja semmoinen pieni putiikki. Ja tämä Väksy-kanavan ympäristö on tietysti meille se kaikkein oikeastaan tärkein paikka. Ja muutama täsmäratu tällä kertaa meillä arsenaalissa. Tuossa taustalla nähdään sitten näitä järvikaloja. Me ollaan ikään kuin nyt järven pohjassa ja katsellaan sieltä sitten mitä kaikkea sieltä löytyy, mutta suomalainen kyllä tietää, että mitä järvessä kasvaa, koska meillä suunnilleen on kaikilla ne samat kalat. Täällä tosiaan tämä kalastuksen historia on erittäin tärkeä, koska ollaan vesien varrella ja sen vuoksi myös tuo kalastus on sitten muodostunut hyvin tärkeä. Tuosta voitte katsella tuonne taaksepäin ja sitten mä vähän kerron tuosta Rapalasta, päästään sinne saakka. Mutta tässä on vanhan ajan pyyntivälineitä. Siinä näkyy miten primitiivisesti on aikanaan kaikki verkot ynnä muut pyydykset tehty. Ei vielä ollut kaivoneita eikä kuinka nykyaikaisia materiaaleja. Kyllä ihan oikein, että kyllähän niin on. Se oli semmoisen Jälleen ollaan luontoretkellä. Tällä kertaa aamuvarhaisella. Useimmat nisäkkäät liikkuvat hämärissä. Niin kuin nyt. Tässä vaiheessa Meriaa tästä opastuksesta. Hän vielä kertoo jotain lisää, mutta kun olemme tässä lasin ääressä, täällä on sen verran hätäisiä, että he haluavat jokainen tai nauttiakin, niin annetaan se mahdollisuus. Niin lisäpäiville Lahden puolesta. Tervetuloa vielä. Kiitos Meria. Ovatko ampujat valmiit? Ampujat valmiit! 10 kilpalaukausta omaan tahtiin, omaan tauluun. Ampukaa! Se sai kuorma-autoluvan. Auto näkyy, ettei ole mitään hyvin.
Elikkä tiukkaa vääntöä se on ja tiukkoja mutkia ja vauhtia pitäisi pitää koko aika kohtuullisen paljon, niin kuin erikoisluokalla sopii. Ja mönkkiä onkin siellä joka lämmittelyssä ja moottoripyörä on sama kuin äsken nähtiin tuossa Enduron-kisassa. Ja nämä kaksi kiihdyttelee keskenään. Sen jälkeen lähtee auto ja moottorikelkka kiihdyttelemään kahdestaan. Kohta siitä selviää, kun laitetaan vehkeet tulille ja lippuja sitten näyttää sieltä, että koska lähdetään liikkeelle. Kyllä täytyy sanoa, että joo, kyllä se niin kävi, että yhdellä pyörälläkin voittaa nelipyöräisen näköjään. Ei voi mitään. No niin. Ei autolla ollut mitään. Kyllä. No se kelkka kesälläkin näkyy kulkevan ihan. No vieläkö mönkkiä on voittaja vai auto? Kumpiko on? Torvi on ainakin kunnossa, katsotaanko kuski. Ai, siitä. Auto voi. Mutta kun ei oo palautettu kuponki, niin se on niinku miljoona. No niin, hyvät naiset ja herrat, nyt alkaa lähtö lähestymään. Kaikki valmistaa. Lippu lasketuu 5 sekuntia ja Ei siinä suurta eroa ollut. Ei ollut suurta. no nyt oli tarkka paikka. Koneet käyntiin ja valmiina lähtöön. Hei, lähdetään leikkiä. Lippu alhaalla. Kyllä Jyri hommiksi meni tämäkin. Täältä ei pysty sanoa takapäin yhtään. Eikä täältäkään vinkkelistä vielä. Pinnan mitalla kuulemma voitti ja pinnassa löytyy tietysti tästä Husaperistä, että kyllä se nyt toisenkin kerran ensimmäinen lausunto meni siihen, mutta tiukkaa oli. Miten pitkälle? Ilmeisesti tämä aika kuitenkin ratkaisee, että matkalla ei ole niin väliä. Joo, eli merkistä laitetaan käyntiä ja kello, onko kello? Revs are too low. Change them over. You are exceeding the speed limit. Your revs are too low. Your revs are correct for your speed. Hyvää ja kaunista.
Turman silmukka, kyllä se vetää. Ja tosiaan nyt niin perhekilpailuihin voi osallistua siinä ja kiertää niitä ihan omaan tahtiin ja käydä ne läpi. Siellä joo. Mites siellä ruokailupuolella, kuuluuko tämä kuulutus nyt sinne? Nostakaa käsi pystyyn. Siellä on käsi pystys, sinne ainakin kuuluu. Niin kuin huomasitte, kolariautot voivat joutua toisistaan hyvin suuren matkan päähän. Ja pelastusyksiköt ovat tulossa paikalle ja hälytetään hätäkeskuksen puitteissa. Hälytysilmoitus 202. Toinen pelastusyksikkö menee toisen auton tykö ja toinen toisen. Ja ambulanssit tekevät työnjaan myöskin, jotta mahdollisimman nopeasti saadaan yleiskuva tapahtuneesta. Niin kuin huomaatte, kapteri on turvallisesti tontissa. Ei kyllä ihan. Ja tuli kampperia nyt tähän takarassa. Ei ole. Asuin siellä puiden kanssa olleena. Vähän teippiä laittaa, niin se on uusi. Oh no. Täällä ei oikeesti ole.
Ja seuraavat 2 risteystä, niin se molemmat rajoitus ja kääntymispäästä ja kaikki, mutta tällä yhteen kohtaan, missä asuu enemmän ihmisiä, niin siihen ei voitu tehdä sellaista. Aina kun itse on syönyt pysähtyksessä, niin aina jarruvaloja ennen kuin yrittää tasaisen irtotana. Pidättiin jalansin jarrua, niin paljon painettiin jarrua. Mulla on sama kuin millä Kimoa käännytään, mä käyn kääntynyt. Siinä on jo 6 nopeasti. Tässä ei tullut.